Nyt sattu. Löytyy iso luolasto, sattu. Täällä on 100 varmaan chesti jossain. Paniikki kolo. Oho, mä tuulin sun dirtit, mä en saanut edes paniikki kolo tehdä. Heitetään se crafting napsa tähän. Sitten käydään sulkemaan sovi. No ei, no vii piti käydä laittamassa kiinni. Voi jatkaa. Matka voi jatkua. Oho. Hän meinaa mun heposta luovu. No lapis latsuli ja rautaa löytyi. Zombi. X3. Kävele laavaan läsken. Mä sanoin, kävele laavaan. Kiitos. Tässä kansi muuta olla varoihin. Tää on ihan kuin joku Annikin katu tää tie, mitä mä täällä kävelen. Lepakkoo! Tiesitkö, että ne ei oo hostile? Ei ole hostile mobeja. No, tiesin, mä vaan dramatisoin. Creepers. Creeper? Niitä on toinenkin täällä. No ei oo, mä tuun käymään sen luona, mulla on sulle asiaa. Mä haluan kysyä, onko hänellä hetki aikaa puhua tämän pelin tulevaisuudesta. Tämä tein just. Mä en siirtänyt sitä koplea tohon, mihin mun piti siirtää. Pääsisiköhän tätä tietä johonkin? Tiet vievät aina johonkin. Itku. Kui? No kun mä löyvät täältä niitä hemmetin arkkutsesti-systeemeitä. Mä en mitäs tiedä enää, joku, missä mä oon. Mitäs löytää joku hylätty kaivos, jossa, joka on 1.6 generointisysteemiä. Onne etsintä. Mut sekin onhan on noin periaatteessa aika uusia nuokin kaivokset, kun ne on kuitenkin, ne on Minecraftissa ne chestit. Ups. Joo. Vai milloin se päivitys tuli, että ne meni Minecrafteihin ne chestit? Mä pääsin zombien torikokouteen kokoukseen. Okei, hyvä. Mä en tiedä enää yhtään missä oot. Tällä kaksi creepers! Jos sä kuolet, niin mä rakekuittan. Siis kun muistat, että kaikki on hyvin niin kauan. Ei, mä sain creeperistä levyn, tää skele tappoi sen. Jees! Ja se levy on valkoinen. Ai se on se. Se. Starada. Joo, tästä on mennyt joku. Hei joo, täällä on tota, mä löysin takaisin sinne vitsi. Hylättyy kaivokseen. Okay. Ei kun tää on muuten uusi alue. Täällä ei ole valoakaan missä. Tiiäks, hei, mä voin kertoa mun kortit taas sulle, jos sä haluat. Et kyllä nyt kerro, mä oon nyt etsimässä. Mut tuut sitten kohta hakemaan nää kamat, kun mä kuolen. No en tule. Oon läskisit. En mä näe sut tulla jossain. Okay. Mä näen sut, mä vajoon alaspäin. Miks sä vajoot alaspäin? No koska mä tipun. Niin, hei mä näen siut. Niin mäkin sut. Tuuks sä sinne vai tuuks mä tänne? Kumpikin. Siis both? Niin siis tuuks mä sinne vai tuuks sä tänne? Kumpikin. Edelleen. Chesti! Ei eli mitään. Siis, kun kumpikin. Eli tuleeks mä niinku vastaan? Joo. Mä löysin chesti, mut se oli hyödytön chesti. Okei. Okay. Eli siis siellä oli leipää ja melanisiemeni. Ja lapislatsuli. Ei tältä löydy mitään. Ei niin, ehkä me vaan luovutetaan. Ehkä me vaan vedetään itsemurhat ja jää tänne. Ehkä me vaan lähdetään pois täältä kaivoksesta. Joo, sekin käy. Joo, ja etsitään joku toinen kaivos, jos löytyy. No ei vitussa etsitä, ellei se on niinku non-generator-alueella. Me vedetään sillä sinne Ether-systeemillä. Miten me päästään pois? Koitetaan löytää eikä toisemme. Helpottaa. No, mä hävitin sut taas. Ja mun pikki hajoaa. Mä koitan päästä koko ajan ylöspäin. Mä en näe sua. Mäkään sua nyt. No joo.
Ei se mitään, kyllä mä pärjään täällä 3 sekuntia itsekseni. 1, 2, 3, no niin, jaske apua. Mun loppu koplestone. Mä oon luolas ja mut loppu koplestone. Onks se mahdollista? Mä oon 1 asteen ylempänä. Mhm. Niin minäkin itseasiassa. Mä en tiedä miksi mä edelleen etin täältä chestiä, kun ei täällä ole mitään chestiä. Rautaa ja siemeniä. Ei saa tulla. Mä oon sun lähellä. Hyvä. Nyt sä oot ihan lähellä mua. Hyvä, mä enää setis sua, mä etin chestiä. Hei, mä oon siellä, missä sä oot, mut mä oon alalla. Joo, mä huomaan. Sä olit tuolla. Kaivat tänne ylös. Kato näkki, olisiko täällä chestiä. Ei täällä ollut chestiä. Tuu tänne ylös, niin kaivetaan täältä pois. Joo, olen tulossa. Mun pikki hajoo kohta. Saat rautaa ja teet mulle sitten haku. Mulla on rauta. Niin, mut saat mun raudat tästä äkkiä. Moi. Missä sun armorit on? No on hajonnut. Ui. Mitäs tällä alalla on? Ei enää mene. Elä lähde enää kovin kauas. En mä... Tipun tähän alas vähän ja katson tältä. Huiskele. Tein kummallekin piki. Joo, mä tapaan tää creeperiäkkiä. Joo. Leppas Jansson nytten. Huitella skeleen torrikokous. Mä tuun auttamaan. Väistä. Let me handle this. Ei ollutkaan kuin 4 skelee tässä näin. Niin, tuossa. Joo, saat nuolia tuossa. Jee. En mennä luita haluu. Jumman kautta. Ja tossa vähän. It's a trap. No nyt vaan kaivat jostain ylös. Tai joskus ilmoille täältä. Niin, ei se nyt mene mitään etsiä se kylää vielä. No se on helppoa, sinne mulla on waypointti. Aa. Sitten edetään vaan koko ajan ylöspäin, vaikka tästä. Kaivaa semmoset rappuset siihen taas. Se pikkihän kesti pitkään. Ja tota se itse asiassa näen tästä mapistakin sen kylän. Mm. Jos me olisi jatkettu tästä ylöspäin suoraan, me olisi osoittu suoraan sinne kylälle hetken päästä. Pitääks me taas tää niinku mahdollisimman mutkikasta sitä? Sitten joo. Kun mä joskus löytää strongholdi, niin minä teen ne rappuset sinne. No. Au. Ai anteeks. Tää menee alaspäin. Löit miten yllättävän kovaa. Mikä entsätti sun miekäs on? Sharpness 1. Okei. Okay. On sekin jo kyllä aika paljon. Mennään koko ajan kauemmas sit kylästä. Aijaa. Ah, me päästiin ilmoille näin. Yksinkertaista. Sit sinne kylälle päin. No niin, ootas mä etin nyt se oikea suunnassa. Tuo on tuo suunta. Oot se lähellä. Nääks se mihin me mennään? Nään. Pikkusen enemmän tuonne päin, olisi pitänyt lähteä menemään. Mä en jaksanut ottaa sitä waypointtia nimittäin päälle. Mä vaan lähdin arviot menemään. Mut sit kun me päästään kotiin, mä testaan sitä nether-systeemiä. Joo, testaan minua vuonna. Mut tosi mä varustaudun pikkasen paremmin. Mä teen armoreita lisää ja otan vaan kaikkea tarpeellista. Ruoka loppuisi, jos me nyt lähtisi, mutta me haluaisin sinne. Mä tein vähän armoreita ja mä tekisin varmaan timanttimiekan viime. Joo, ja sit mä enchantan kyllä timanttimiekkaa sinne ota. Mä enchantan täällä mun 30 levelillä. Mm. Jotain kivaa.
Mä varustaudun nyt vaan niin hyvin sinne seuraavalle matkalle. Onko siihen pakko mennä eteen, kun mie hakkaa? Anteeksi. Hei, mun hevonen on päässyt irti. Niin on muuten siunke. Mitähän ihmettä? En tiiä. Tule! Missä on hevosen tablet on hävinnyt? Ei täällä ollut tabletia. Mä otin nimenomaan tuossa tablettömän. Koska mä huomasin, että sä otit tablelisen ja mä halusin erilaisen hevosen. No. Mihin ne meidän hommat on hävinnyt? Ai liitit. Ne niin. On hävinnyt johonkin, mutta mä lähden kotiin. Ja tästä aktivoituu speed up kyllä teille, että tässä menee nimittäin ikuisuus. Et nyt hei, älä tippu kaivoon! Älä prasek. Mie sitten otan speed upaan tän aika kovalla tahdilla, niin et ajaks kukaan katto. Kaksi laava-aluetta ihan vierekkäin. Tää niin. Sitten teet tempun, että aloitat kuvauksen vasta kotona. Sekin olisi kyllä joo, itse asiassa ihan hyvä. Mä katkaisin. Nyt ruvetaan olekin pikkuhiljaa viimein perillä. Joo, ei käveltykään kuin 10 minuuttia vähintäänkin. Ikuisuus! Sulla taas toi kello ihan sekaisin. Hevostakaan hirveätä yrittää kulkea, että missä sun liidi on, miksei näy? Siis tässä on se... tulee perässä. Joo, mutta se liidi ei näy. Ah, no kyllä se mulla on. Nyt kun vielä heittää kotiin ja sellaiset, että nää elää, niin sit ollaan oikein tyytyväisiä kyllä. Päästään seuraavaan matkaan. Päästään valmistautumaan sitä Nethere-seikkailua varten. Niin, ja siellä sitten tuntemattomille vesille. No tosiaan tossa mun talo... Voi vittu. Taas tää alkaa! Mihin se jäi? Se on täällä, mut missä liidi on? Ei, täällä on yö. Mihin mä tän mun hepan? Missä mun liidi on? Ei vittu spider. Hei, arvaa kelle ei taaskaan liidiä. Se hävisi taas. Ja. Ei vitsi. Oh god. Ei ku tossa se on. Säikytit jo miut taas. Mihin mä tän hepan köyttäisin väliaikaisesti? Mä haluun ameetakin, mä haluun keksiä täällä joku älytkään nime. Mihin mä tän hepan köytän nyt? Mä tiedän, mä menen tän mun taloon. Mun talon koosta on hyötyä. Pystyn no nyt se on sinne. Köytetty, no, ai saatana! Pystyn tekemään sinne hevoshuoneen väliaikaisen. Mä voisin alkaa rakenteletsä nyt vähän. Ei skeleton! Sinä et ammu meitä. Et kumpaakaan meistä. Hevonen on hiljaa nyt. Ja varo, tästä tulee creeperä hevonen. Pikku zombi. Vitun pentu. Et tule! Ei meillä ei mun hevosta! Mitä tapahtuu? Oliko siellä TNT? Tässä creeper. Joo. Nyt paikka siihen. Vitsi mieleen mut hevosta. Paljon se menetti HP siitä. Paljon se menetit HP äsken, kun mä löin sua? Ui vitsi, se menetti paljon siitä HPta. Tää nyt pitää äkkiä tehdä leipää ja syöttää tuolle sitä. No niin, vittu kun täällä on tää yö taas. Mennäänkö nukkumaan? Joo, mennään. Mä vähän syön vaan ensin. Mun pitää vähän restauroida mun taloa, mutta totta hevonen tänne, niin... Tuli vähän se kolopho seinä. Joo, ei mitään, mä otan... Mennä nukkumaan. Räjähtikö sinun talo äsken? Vähän pihaa, mä otan tästä dirttiä. Mene nukkumaan, toi hevonen tulee. Myy! Hevonen pyörii, tää on mut elos nyt. Nonni. Miksi mulla oli lasipullakin mukana koko ton reissuaja? Se hevonen on. Hyvä, se on tuolla ihan oikealla paikalla.
jännä, miten ei tuu oven sulkeminen, ei jollain vaan onnistu. Mitä se touhut, Jansson? En mitään, mä voisin enchantata kohtaa ja tehdä varusteita ensi matkaa varten. Vois itekin, mun kyllä vähän puuttuu leveliin, mutta... Otetaan vähän puuta tosta, että mä saan sitä tehtyä. En kyllä tiedä, mihin se... Ne liidit hävis siellä, kun me tänään laitettiin siellä yhdessä talossa. Ne liidit vaan hävis. En mä tiedä. Et mä pelottaa jättää tää nyt tänne, mut... Olisiko mulla nyt sadleja täällä jossain? Mun mielestä mulla oli ainakin yksi. Mut ei mulla näköjään kyllä ole. Mihin mä tekis mun pikku aitaukseni? No mä tiedän, mun on hevonen väliaikaisesti täällä mun talossa sisällä. Joku hieno farmiaitaus talosysteemi pitäis saa. Missäs mun viljat? Heinäpaali sille tuonne. Ihan vaan näön vuoksi en sit tota osaa syödä vielä itteksen, mutta... Noin. No niin, Enderman on mun talossa! Get out! Koirat hoitaa. Laitoit makeen syyks sit. Ei, se tappui mun kummatkin koirat. Mut mä sain sentään Pearli. You son of a bitch. Ja koska mulla on joku kuutio, siis kuutio, pakko tehdä kaikesta. Jätä alas. Kuuluva. Pitää tehdä vähän. Minun on siis tiimin laittaa äänettömälle. No. Kuka siellä spämmi? En kerro. Arska vai Vallu? Toinen niistä kahdesta, kyllä. Eli se oli Arska. Joo. Perhana, että nyt valjasti vielä, kuka se oli. Oi vitsi, mulla on jo 29 kultajuttuja. Miksi mä laitoin se chestiin, kun mun piti tehdä niistä blokkeja? Elikkä nyt mulla on kulta 3 blokkia. 3 kultablokkia, ei kulta 3 blokkia. Mie en osaa puhua enää nykyisin. Mulla on täällä mun vanhat armorit, jotka on ihan palasena. Tästä voi yhdistellä vähän sen, että saatais kestäviä armoreit. Ei tarvitse tehdä kokonaan uusia. I'm genius. No, ei mulla olekaan oo. Oliks meillä se anvili jossain? Ei. God damn it. Pitäskö mun tehdä anvil? Emme kyllä tarvita anvilia. Mie tarvii uuden miekan ja siihen enchanti 30 levelillä. Mä tarvii vähän leveli. Tää ofiaukko ei oo nyt kyllä ihan symmetrinen. Merkin. So close. Me tarvii lisää ruokaa. Ja silleen. Tää on farmi ei vieläkään ole täys, mutta täällä on kyllä hyvin nyt kasvanut tää porkkana. Popsi, popsi, päivikki. Jansson ota sekaisin, ootteko huomannut? Menee lujaa. Nyt on heppa-aitaus tehty. Otan porkkanoita ja peruudeta ruoka. Minullakin on mun heppa mun talos. Ei tarvitse tehdä aitausta sille.